Nyt sitten lähtee. Now you're the song of flake again. Ei tarvitse mennä kuntosalille aina. Ei. Täysin ilmasta. Se on itse asiassa kyllä jotain, mitä mä oon kanssa miettinyt, että miten oudoksi maailma on mennyt, että ihmiset niin kuin menee sisälle. Autolla eka mennään. Mm-hmm. Oh shit. Wow. Wow. Oh shit. Oh fuck! What the? Fuck. What the? Holy moly. Kyllä muuten oli hyvä, ettei lähdetty. Joo, ei tarvinnut. Kuulitte sen äänen? Joo. Shit. Voi jumakka. Okay, let's take this another time, eh? Hyi helvetti. Kato mikä hiiraloukku siellä on. Yep. My hands are shaking. Tiedätkö mitä? Tiedätkö mitä tää nyt niinku muistuttaa jotenkin mua siitä vyörystä, mikä tapahtui, missä meni ne 5 vai 6 kun niitä oli. Nimenomaan. Niitä Shit. eurooppalaisia. Nehän oli niinku, kuvittele niinku nähdä tämä. Pariskuntien vaimot seisoo siellä päällä ja katsoo, tiedätkö, että no niin. Okei. Se lähtee niin hitaasti. Mm. Tää oli ihan mieletön. Ja sitten vaan nauraa. Aha.